kello on 5:06, aurinko justiinsa nousi. Mä kuulen, että tutkapanka kaulassa, niin poika pääsee jäniksiä juoksuttaa. Ja vesi on kiehunut ihan mukavista, pistetään pöystöt. Katsotaan, lähteekö poika. Mihinkä? Menee kuseskin. Asetukset, että saa. Tai paasto tämä näin. Pistetään käy ne paasto päälle, niin saa lämmitys päälle tästäkin. Kännykällä ohjaa tätä. Ei mennee. Kävi tässä pyörimässä lähellä ja tuli etsimä, että missä me jäl. Mulla oli aamukahvi. No niin. Otetaanpa haulikko ja veelani matkaa. Haulikon otan sen takia, että pistän klikkipanokset ja kuvaan ainoastaan. Harjoitellaan samalla sitä jäniksen metsästystä. Laukaisua ja tähtäystä. Siltä näyttäisi tyylinen jälki, kun on lähtenyt seuraamaan. Mitä nyt on kohta tunnin ollut tuota akua? 3,6 kilometriä. Tässä on huonot kentä, mutta mullahan on täällä tämmönen kolmea tolppaa näyttää. Täällä on onneksi pistoke sitä varten. Häämä niinku jänismettä. Nuutio on sytytetty. Näkee mihin ajuu. Adolf on nukkunut autossa, käytetäänpä se. Noniin, mennään aamukuselle. Noniin, mennään aamukuselle. Lähdetään kohta aamupalalle, siis saat aamupala. Lähdetään puolilta päivin sitten reissu. Tuo lampi käyhän tuosta ensimmäisenä, ehkä pakaa sai. Akulinkki on ollut nyt. Aku iltapäivän sitten saapi nukkua. Ja tämähän kanssa lähettää. Sorsa mettäli. Ajo lähti. Jänis perkele kuuli, kun minä tulin tähän. Siinä on taas pikku hukka, mutta kohta jatkuu. No se on siellä paikoillaan nyt. Perkele, kalon ovea sovittamaan saatan. Mä olin vittu 90. Mä vittu olla 80. 81. Vittu sentti. En saada ottaa irti uudesta. Niin, tuo ovenreikähän oli 80. Karmi tehtiin vittu 90. Joo, no ei se olekaan. Lyhentää vielä vähän sitä. No niin, nyt se on 80. Mitäs tää? Se on rikulle. Saatana, mittavirha 2 kertaa vielä saatana.
kokkelhan voi nyt. Eihän se mennytkään trömsäs. No, aamuvenyttely oli. Karmi oli 10 senttiä liian leveä ja nyt on vielä ovi, saatana, 10 senttiä liian leveä. Nyt vetää vatupassilla se suoraan, saatana, urtsua väle. Ei se ole ainoat naiset, jotka meikkaa. Kyllä miehetkin, tosi miehet meikkaa. Katsottamme mitä aadostuumaa, kun me aukasen ove. Ei puhunut mitään. No niin, me ollaan myöhässä ja raakasti, mutta onneksi me ollaan hyökkäämässä. Tässäkin saisi ammuttua sorsia, jos tuonne olisi pistänyt naamion verkon, mutta me lähdetään tuonne Vakalanttoon ja tuo Tietojärvi tuossa noin. 2006 tulee kohta. Nyt voi sanoa, että mettästys on aloitettu, kun panokset on piipussa. Tässä on pikku lampi, missä varmaan on sorsia, jos siinä on vettä. Niin, ja täällä lähimailla on mettästä mukkumiin. Ei ole niin nöpöä nukaa lähteä ajoissa. Ja ne sukukerkiä ennen ne sovot. No niin, tuolla on kakota lampi näkyy. Pitää aina pikkusen tuonne puolelle. Ainakin 4 tavalla. Tulihan siihen poikaan virta. Yksi tipahti tänne maille, mutta se Adolfi hommia etti. Haisto se, mutta ei se. Enkä yrittänytkään lähteä niitä ajattaa. Sitten kun ne lähti lentoon, sitten yritti. Noni, mennä. Etsi. Siellä se jossain on. No niin, tuli ainakin etsintäharjoituspojalle. Käsitti käsimerkki. Näytin tuonne. Tuohon kohtaan se johonkin tipahti. Haista. Ja kuinka pitkälle juoksi sitten. Saatana koekeltä. Hökeltää hökeltä. En tiedä mistä sun ruumista tuulee, mutta ei oikein kovin tuule juuri ollenkaan. Mitä se nyt tää haistelee? Tappa tuostakin selvää hökelsi alussa ja nytten kuuntelee minua, että missä mie tulee. Ollaan sakaa kierretty aikalaisesti tässä ja ei sitä löytä. En tiedä, kyllä se näytti siltä, että se maahan tipahti, mutta jos ei Adolfi sitä löyä, niin tuskin miekkään sitä. Lähdetään pahuttolle ja velhän tuulta vasten. Ollaan käyty tuulen alapuolellakin, mutta alus, mutta nytten tuulla. Kyllä se on niinku ettivinää sitä, että tuliko siihen liian pallon ja ruutin hajua sitten, että
uskosi sit minun käsimerkkiä. Eikä sinun tarvitse uija, kävele maata myöten. Ja siellä haistat sen. Tässä oli kolme tavia kans, mutta ei saatu mitään. Kaksi piipun koppaa. Siillähän ja kirjoittanpa tämä tavia. Saivos kolme tilkkää piipun koppaa sotka. Järven, tässä järven päässä ei mitään. Kahta tavia pääsi ampumaan, mutta huonolla menestyksellä.